Hello! Mä oon Pakpa ja jälleen jatkuis tää Treasure Hunt. Ja niinku te näette, mulla on aika tähän teemaan sopiva reppu, eli vähän joulusempi reppu. Ja mitähän muuta. Nyt aiheena tai ideana olisi kaivaa niin syvälle kuin pystyy ja toivon mukaan löytää vaikka se jackpot-testi ja tälleen ja... You know. Te tiedätte kyllä tää... Oi, kattokaa miten nopeella kaivaan, mä olin unohtanut! Ja tosiaan sitten ostaa myös uusia niin kuin näitä, mä nyt sanon aseita. Hei, oikein hyvää joulukuun 4. päivää. Mulla nyt vähän skippaantu 3. päivä, mutta no can do. Kuinka moni on pelannut tätä nyt viime aikoina? Ootteko te löytänyt mitään hienoja arkkuja? Mikä on teidän arvokkain arkku, minkä te olette löytänyt? Mun arvokkain on varmaan Rainbow... Veikkaisin, että se on arvokkain, mitä mä oon löytänyt. Noin, ja sit mä voisin katsoa, jos mä voisin ostaa Ei, tämä haarukka, 125. Okei. Eli mun pitää tehdä ihmeitä. Mun pitää saada niin paljon money, että 125 biljoonaa, kun se oli. Oh my. Tohon tarvitsee olla ihmettä. Ja mua kiinnostaa, missä täällä on joku dino-alue. Kun joku puhuu sitä dino-alueesta, en mä, tai sitten sinne pitää mennä jonkun toisen alueen kautta. Mut kertokaa mulle, miten pääsee dino-alueeseen. Koska dinot on love, joten mä haluan dino-alueeseen. Okei, me päästiin tai punaiselle alueelle, nyt hitaneen matka tosi paljon. Ja se rainbow is my own. No, vielä on siltikin pitkä matka, vaikka mä sain just äsken rainbow chestin. Oh my. No, täällä on toinen rainbow heti perään. Perfecto. Harmi, kun mun kuusi ei näy ton paremmin. Mä tein eilen niin hienoja joulukoristeita siihen, mutta se osittain näkyy muutama. Kattokaa mun hienoja joulukoristeita tossa kuusessa. Mä laitan tänään Instaan kuvaa niistä. Saattaa olla jopa ennen tätä videota se kuva Instassa. I don't know. Koska mä en oo vielä laittanut sitä. Mutta jossain vaiheessa kuitenkin, niin te näette ne paremmin. Ja mä varmaan laitan sitten ensi videolla ne myös näkyviin tuohon taustalle paremmin. Eli mulla on semmonen 83 biljoonaa puolesta tunnissa. Eli mun pitää vielä saa semmonen, no aivan sika paljon vielä, että mä saan sen 125 biljoonaa. Hiu, sanon minä. Tämä on niinku, mä oon tässä semmosia reikiä vaan ja dipannu ja tälleen. Et mä en tiedä mikä järkevämpää, kaivaa tosi hitaasti alaspäin vai mennä, hiljaa puhelin, vai mennä niinku sille joka puolelle eri reikään niin niinku monesti kuin pystyy ja kaivaa niin syvälle, kunnes tulee se superhitaus. Et mä en tiedä mikä järkevintä, mutta se on mun taktiikka, joten, I don't know. Eli mulla on nytten 102 biljoonaa. Ja mä tarvitsen 125 biljoonaa siihen aseeseen, jonka avulla me mennään kohti syvyyksiä. Mä vannon. Mä veikkaan, sen on pakko olla nopea, koska se maksaa biljoonia. Jos se on nopea, niin I gonna cry, koska biljoonien maksava, sen on oikeasti pakko olla nopea. Sen on vaan pakko olla. Se ei voi olla hidas. Eli 117 biljoonaa. Ei enää mahdottoman kauaa. Hallelujaa. Ja joku teistä tuli koulusta jutustelemaan mulle mukavia tuolla chatissa. Nice. Minä sain, kaivuu seuraa piristystä. Voiko niin sanoa, onko se oikea sanavalinta tähän? I don't know. Mulla on 124 biljoonaa. Missä vaiheessa mä sain noin paljon? Katsotaan, miten paljon tää Rainbowin jälkeen mä saan mazi. 126. Minä en innostu tuohon. Mä meinasin jo innostua. Minä ostan tämän haarukan. Mulla on nyt haarukka. Enkä pelkää käyttää sitä. Mä menen tällä haarukalla tänne. Whoop. Eli mitenkäs lujaa tämä kai... Okei, tää haarukka kaivaa aika lujaa. No kyllä mä kaivan vielä nopeammin kuin aiemmin tän Rainbowin. Mutta silti musta tuntuu siltä, että mä kaivan niinku jotenkin paljon... En mä tiedä, ei tää on niin nopea kuin mä odotin. Koko ajan odotan jotain semmoista supernaps, mutta
No, ei saa valittaa, kun se menee kuitenkin näin nopeaa. Et niinku, kun toi aika menee, koitetaan niinku suoraa, että miten alas päästään puhtaassa 24 minuutissa, koska tää oli aika likainen. Mä varmaan ostan seuraavaksi jonkun lemmikin, koska lemmikit lisää näitä nopeusjuttuja, joten lemmikki on ihan kiva lisä nyt, kun mun ideana olisi mennä vaan niinku syvälle. Ei, mä voisin katsoa näitä lemmikkejä. Mennään nyt biljooniin suoraan, koska mulla on varaa biljoonan lemmikkiin. Miksi katsotte siellä tuhnuja, kun varaa on biljooniin? Nää on siis aivan tuhnuja. Ei, tässä on nyt näitä biljoonia. Onpa ihana. Sitä ei sitten tietenkään. 18 biljoonaa. Sinä olet minun! Joulupukki, oikein jouluista ja tällaisena. Ja kun se nyt on joulukuu, niin tää on hyvä teemaan sopiva. Sillä on lahjansakin te kaikki. Hän on valmiina, hän kerää mun kanssa hiekkaa, jota hän laittaa sitten lahjapaketteihin ja vie kuusen alle tuhmille lapsille. Eli jos te tuot tuhma tänä vuonna, niin ai pukki antaa teille hiekkaa, jota minä olen kaivannut täällä kovalla työllä, joten mä en tiedä, onko se kovin negatiivista. Mun kaivamaa hiekkaa joululahjaksi. Saattaa olla jopa liian positiivista. Täällä alkaa tulla porukkaa jutustelemaan. Ei, toisin sanoen, jos te näette mut onnilles, niin mulle saa tulla juttelemaan. Niinku kukaan ei kiellä sitä. Mulle saa tulla jutustelemaan, ja jos joku meinaa, että niin mitä ihmeitä jutustelemaan, niin tuolla noin. Meikälle jutustellaan siellä chatissa. Ja chatti on nyt kamin takana. I'm so sorry for that, mutta tämä on jotenkin niin kierron näköistä, että siellä on niinku iivain. Hei, mä pääsin tai punaiselle alueelle, tässä on 22 minuuttia aikaa. Ei, mä oon nyt 1000 syvyydessä. Ai, ja 16 minuuttia aikaa. Kyllä tää haarukka ilmeisesti aika tehokas kaveri on. Mun pitäis osaa vaan ostaa uusi reppu, mutta kun mulla ei oo aikaa nyt tuhlattavaksi mihinkään uuteen reppuun, kun mun pitää kaivaa täällä. Ui, mä elite chesti. Mä sain elite chesti. Mulla oli joku kooma, mutta jo yhdellä videolla mä skippasin 2 elite chestiä. Ja nyt mä sain vihdoin viimein uuden chestin. Naios! Mä en kyllä tiedä, mitä arvokas elite chesti on. Mä en jotenkaan huomioinut yhtään paljon, kun mä sain siitä. Mut no, kai mä sain sitä jonkun verran, koska se on näin syvällä. Ja niitä löytyy tosi harvoin, tai mä oon löytänyt tosi harvoin. Mutta joo, I don't know, mä säikähdin tuo joulupukki ja siis on joku ruikkuhalvauksen äsken silleen. Toinenkin elite chesti, naios, 2 kappaletta elite chestejä. Perfecto! Nyt kyllä hellii tää peli. Mut musta tuntuu siltä, että mä en ehdi todellakaan siihen 4000 syvyyteen, mistä mä alun sanoin, että nyt mennään 4000. Jos mä pääsin nyt edes lähemmäksi sitä 2000, mun ennätys taisi olla 1400. Joten jos nyt päästäis vaikka lähemmäksi 2000, niin mä olisin tosi onnellinen. Mulla on 12 minuuttia aikaa, joten saattaa olla ihan hyvin mahdollista. Oi, mä pääsin eriväliseen hiekkaan ja voin sanoa, että tää hiekka meneekin tässä meneekin jonkun aikaa kaivaa tätä hiekkaa. Eli minun reikääni tuli joku. Mä en nyt näe nimeä kukaan, mutta 8 minuuttia syvyys on 1400. Perfecto, uutta ennätystä tehdään. Okei, mä saan nopeutusta, koska tänne tuli automaattiasenna. Aijohoit. 4 minuuttia ja syvyys on pian 1600. Päästäänkö me 2000? Oh my god, se olisi mun ennätys. Ja sitten tyyliin jollakin jaksolla 4000. Oi, 1700 meni rikki. Naioita. Perfecto, uutta ennätystä tehdään. Ja oikeasti nämä chestit, mä en ehdi lukea siihen nimeen, vaan siihen. Niin kuin, you know. Te varmaan huomaatte itsekin, mutta jackpotti! Oi, se oli 3. Ennätys on 1813, jee! Mut joo, tässä on vähän tätä jaksoa. Tää jakso on aika tältä erää tässä. Toivottavasti tykkäsitte ja vastatkaa mun kysymykseen, missä on dinoalue. Ja
Mitä mun pitäisi sanoa? Muistakaa painaa moti, muistakaa laittaa tilausta, laittaa kello päälle, niin että missä on jaksoja. Ja tältä erää se olisi heippaa!